Tänään Wet Show vieraana Vilhelmin nakkioskilla on Pekka Strang. Ja me puhutaan tietenkin näytelmistä. Mä haluan oppia tietää siitä enemmän, miten se on sen rooli sisällä ynnä muuta. Ja sit puhutaan myös skeittauksesta. Hän on myös oma gäppi Seinäjoella, silleen what? Vielä se, kun on tässä iässä, niin ei enää niinku siedä sitä itseltään, että mokaa, niin sitten niinku yrittää nousta. Eikö tuo oli tarkoitus, että mennään ihan täysin semmoinen niinku vanha nelikymppinen äijä vetää yöllä ihan täysin portaita päin. Ja sitten niinku yrittää vielä näyttää siltä, eikö tämä oli ihan tämmöinen, tämä oli tämmöinen vanha temppu, niinku, että me tehtiin aina ennen näin. Tätä muun muassa luvas Wet Showssa. Tulkaa messiin. Mun mielestä maamme parhaimpia näyttelijöitä, karismaattinen taiteilija, teatterijohtaja, artisti nimeltään Nahkainen Munakoiso, Wet Show vieraaksi on saapunut Pekka Strang. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Mistä sä ton Nahkaisen Munakoisen oot löytänyt? Eikö se pidä paikkaansa? Kyllä se pitää, joo. Mä DJ Nahkainen Munakoisi. Musta se on aika mä olin itse unohtanut sen. Mä muistin, kun joku kysyi, että se oli nahkatukki. Mutta ei se ollut. Se on muuten skinhead-bändi. Nahkatukat. Nahkatukit. Mennään katsomaan nahkatukkiin. Joskus voisi mennä, mutta mistä toi Nahkainen Munakoisi? No siis nimi? Se oli, joo. No joo. Siis me kierrettiin, promottiin Tomo Finlandia Suomessa. Sitten toi Dome Karukoski ohjaaja oli luvannut, että mä soitan DJ-keikan niin kuin Vaasassa mun entisessä kotikaupungissa. Ja sitten piti olla joku niin kuin teemaan sopiva niin kuin DJ-nimi. Niin siitä tuli toi Nahkainen Munakoiso. Että Siis huikea nimi. Eikö se ole? Onko se ollut enemmänkin keikkaa? Koska ei ole ollut. Ei ole näkynyt. Yksi, eka ja viimeinen. Ei ole hirveästi ollut kyllä pyyntiä, ei. Vitsi. Mitä musaa sä soittaisit, jos sulla olisi, jos saisit olla? Tai oot ollutkin DJ? Niin. Mä soitan siis yllättäviä biisejä. Okei. Joo, ja sitten mä spiikkaan ne myös. Että siinä mielessä vähän semmoinen old school meininki, mutta aika paljon mennään sinne niinku, siis niinku mun musamaku niinku päättyi joskus niinku 20 vuotta sitten, silloin kun niinku kaikki oli vielä hyvin, niin eikö se ole niin, että se sitten jossain vaiheessa vaan niinku loppuu, että niinku. Mutta mä oon tosi huono niinku aistimaan, että mitä muut haluaa kuunnella. Et mä muistan bileissä kanssa joskus, mä soitin Nick Cavea jossain niinku teatterikorkeakoulun bileissä, kun oli niinku hyvä fiis. Hyvä, että kurssikaveri oli Sampo Sarkola, se oikeasti soittanut niin kuin DJ:nä ja näin, ja se niin kuin aisti, mitä ihmiset haluaa. Siis mä aina menin laittamaan niin kuin Nick Cave, niin murder balancein päälle. Tämä on ihan vetun kova. Mutta joo, että siinä mielessä ehkä parempi, että mä en niin kuin niissä hommissa jatkaa yhtään. No, kyllä mä tulisin kuuntelemaan ihan, että riippuuko se aika paljon päivästäkin siitä, mitä sä soitat? Et. Kyllä se riippuu ihan fiiliksistä, että kannattaa varoa, mitä toivoa saattaa toteutua. Että se, joo. Ai että. Mm-hmm. Ja paljon muitakin. Paljon muitakin hommia. Paljon muitakin hommia kuin DJ-hommia, että toki olet tehnyt. Mutta itse asiassa viimeksi, kun me nähtiin, oli talvia. Sinä yönä oli satanut paljon lunta. Mä olin sitten aamulla aikaisin mun koiran kanssa ulkona. Oltiin tuossa Meklulla. Käveltiin ABC ohi ja sä kaaroit siihen huoltsikalle ja olit lähes auttaa siis kansalaisia ulos niin lumihangista. Joo. Ei, me on ystäväni Mikko Leppäsen kanssa on ollut muutama. Pari talvea ehkä tehty niin, että kun silloin on semmoinen niin kuin hyvä auto noihin hommiin, niin ihan vaan siitä niin kuin auttamisen ilosta, niin ollaan pyöritty ympäri kaupunkia ja leikitty, että meillä on hinausfirma. Ja siis niin kuin, ainoa ongelma on siinä, että ihmiset luulet, että me halutaan rahaa. Että sen takia ihmiset kieltäytyy, se on mun mielestä oikeasti. Joo. Ja sitten tämä suomalainen myös tämmöinen niin kuin machokulttuuri, joka liittyy siihen, että kyllä mä pärjään itse. Niin, en minä nyt mitään apua. Niin, katsoo, siellä on semmoista helvetimoista kiinnoksista. Jätkä ei tule pääsee ikinä sieltä pois. Sitten, että hei, haluatko jees? Ei, kyllä, mutta kyllä tästä. Ja sitten kun ei tiedä, että johtuuko siitä, että pelkää, että se maksaa niin joku parikymppiä tai sitten siitä, niin. että niin kunnia menee. Mutta suurin osa on ollut kyllä tosi iloisia, että yksi auto meni vaan rikki. Oikeasti? Vakuutuksia ei ole, mutta se oli yksi Volt-kuski, se oli hirveä tapaus. Se oli siinä Kalliossa, siinä on ihan pahimmat mäet, niin yritettiin kiskoon, niin se vähän räpäsi irti jonkun siitä etupellistä jotain. Mutta pahoiteltiin kovasti ja mun frendi yritti myös korvata tämän, mutta ei se ottanut vastaan. Se oli vaan kiitos, että pääsi jatkaa hommiin, mutta niin. Se on ihan hauskaa puuhaa, että varsinkin talvisin, kun on lunta, niin sen oikeasti siis niin kuin ihmiset jäi niin kuin jumiin ja joskus niin kuin ne on ehtinyt. Ollaan myös parkkihallista kanssa haettu joku auto ja tämmöistä, että se nyt on vaan semmoista. Aika siisti. Kuunnella vähän siinä musaa ja turista niin, juttuja, että niin. Käydä jeesaa jengiä. Toi on aika siisti harrastus niin oikeasti. On. Se on siis niin kuin, se on niin kuin nopein dopamiini. Ja siis niin kuin, kukaan ei häviä mitään. Kaikille tulee hyvä mieli.
paitsi sille yhdelle kuskille. Mutta se sitäkään ei haitannut. Et niinku, siis tavallaan niinku auttamisessa on se hyvä puoli, että sä niinku saat siitä itse kanssa. Niinku, kyllä. Onko se sitten pyyteetöntä, en tiedä, mutta sitä nyt tulee tehty joskus. Joo. Toi on ihan mahtavaa, kun mä tiedän, että kelle mä soitan ensi talven. Kannattaa. Onko sulla ongelmia sun auton kanssa? Kupeen Mersuja ja kiitoa. Niin, mutta mä hankin nelivedon, nyt on pakko päästä pois. No sit kyllä, joo, mutta soita silti. Jos mä soitan silti, kyllä. Joo, ei mitään ongelmaa. Mutta toi on niinku, mitä muita harrastuksia sulla on kuin toi? Kun hinauspalvelu. No, nahkainen munakoisa. No se on jäänyt kyllä vähemmälle se, se niin kuin muutenkin. Mä käyn jonkun verran, niin kuin yritän urheilla ja näin, että et pysyisi niin kuin, pysyisi jotenkin niin kuin vetreenä ja niin kuin kroppa pysyisi kondiksessa. Että niin kuntosalilla vai voimailusalilla, mikä se ikinä onkaan, mä en niin kuin tiedä. Ja sitten mä mutta aika silleen niin kuin, niin. Sitten mä kuuntelen tosi paljon kirjoja. Mä en niin kuin lue niin paljon enää, että pitää ehkä aloittaa se lukeminenkin jossain vaiheessa uudestaan, mutta siinä jotenkin saa yhdistettyä samalla. Mutta siinä ne suurin piirtein on, että niin kuin en mä hirveästi tee. Sitten mä istun tosi paljon ja kelaan niin kuin asioita. Joo. Aika siistiä. Niin, no en mä tiedä. Se on niin kuin, tai sitten se on vaan laiskaa. Ei, mutta kyllä kelailu on, sitä jotenkin sille myös pitää olla oma aikansa sille kelailulle. Ja niin. Se on yllättävää. Virkistävää olla se hetki kelailla. Ja joskus ainakin itse tuntuu, että kun ei ole aikaa vaan kelailla, niin siitä ahdistaa. Mm. Mikä sulla vie aikaa? Miksi sä tehdit kelailta sitten? No siis luulee, että kaikki vie aikaa, että on kiire vaikka tai että pitää käyttää koiraa ja tiedät, että se olla duunissa. Mutta eikö se ole just semmoista aikaa, kun kävelee koiran kanssa? Siis me hankittiin koira, tai saatiin koira, mitä ikinä sen niin kuin näkee, niin viime syyskuussa. Ja mä niin kuin vastustin sitä tosi paljon. Mä ajattelin, että niin kuin monta vuotta, niin kuin, että joo, että ei jätä allergia, ei pysty ja näin. Mutta sit mä oon niin kuin nauttinut siitä tosi paljon sen koiran kanssa kävelemisestä. Ja sehän on niin kuin parasta aikaa niin kuin, vaan niin kuin miettiä. Ja tavallaan niin kuin levätä. Että silloinhan ehtii. Vai soitat silloin bisnespuheluita? En, silloin. Mä oon koittanut muuten olla silleen, kun mä oon huomannut, että meidän koira niin kuin chiigaa mua, kun mulla on puhelin kädessä. Joo. Ja vähän huonolla silmällä. Joo. Sitten mä en uskalla pitää sitä enää kädessä. Siis sehän on koira, että se voi olla, että se vaan katsoo sinua, että sulla on nälkä tai jotain. Mutta mulla on jäänyt siitä oikeasti semmoinen, että musta välillä tuntuu, että mä lähden vaikka himasta. Mä mietin tunnin sitä sen jälkeen, että mä oon lähtenyt himasta ja se dogi on siellä, että se mulla on huono fiilis. Okei, okay. Mun pitäisi miettiä enemmän, että se on vaan koira kuitenkin, se pärjää. Ja se varmaan nukkuu siellä on silleen, että onneksi toi Dude ei häsellä täällä enää. Niin, no siis jollain tasolla mä ajattelen kyllä, että me niinku, sama mitä Disney on tehnyt eläimille, niin me myös tehdään. Että useinhan niinku ihminen lukee omia tunteitaan koiraan, että niinku, tää pelkää ukkosta. Tää pelkää ihan hirveästi ukkosta. Ja sit silleen, että okei, että kumpi teistä. Että kyllä mä ymmärrän, että noi niinku, että totta kai niitä stressaa kaiken maailman äänet, mutta että eläimethän jollain tavalla on enemmän kytköksissä kuitenkin luontoon, ja luonnossa tapahtuu kaiken näköistä. Ja sitten me ruvetaan niinku rationalisoimaan sitä, että hei, että se varmaan kelaa näin ja näin. Se voi olla, että se ei kelaa yhtään mitään. Että se vaan niinku, sehän menee niinku aistien varassa. Mm. Näin mä luulen, eihän mä tiedä. No en mäkään ole päässyt juttelemaan oikein se meidän koirakaan silleen. Mä oon koittanut. Kyllä sä puhut sille silti. Kyllä mä puhun ja mäkin mä en puhu sille näin. Niin. Tällä äänensävellä myöskään. Ei, mutta eikö se ole siistiä, niin kuin istu alas oikein? Joo. Mutta se on jännä, kun se äänensävy kytti. Että mä ajattelin, että mä en kutsu, kun joskus kuulin, kun jengi minkälainen kutsu. Minkälainen äänensävy sulla on? Freddy, tuu tänne, Freddy. Mullakin muuttuu se jotenkin semmoisesti tosi oudoksi. Tosi oudoksi. Mä en tiedä, mikä siinä on. Niin, luulisin, että se olisi niinku pelottavaa. Ensin käyttäytyy normaali, sit se on... Mutta ei, kai sekin on ihan normaali sitten. Ai. Kyllä. Tässä tuntuu, että olisi piinapenki sitten. Niin. Nyt mä paljastin mun koira-ääni. Mutta se voi leikata pois. Siihen tulee semmoinen hiljaisuus. Joo. Sitten se voit editoida tuosta kamerasta sitten myöhemmin. No se on tämmönen Freddy. Sitten siitä tulee oikein hyvä. Ai. Freddy. Siitä tulee kyllä hyvä. Joo. Mut siis mikä rotu ne koira teillä muuta on? Se on löytökoira. Okei. Venäjältä.
Tallinnan kautta. Okay. Tullut meille. Ja en tiedä, mä sanoin kerran jo sen illan, sitten toimittaja tuli kysyä, niin että teillä on koira, se oli nähnyt Instagram, minkä rotunen? Sanoin, että se on Budejanovskin palatsikoira. Sitten okei, mutta en mä kehdannut sitä antaa sen olla. Mutta se on siis kaupungista käsittääkseni, joka nimi on Budejanovska, ainakin okay. Noiden papereiden mukaan. Joo, niin sehän voi olla myös, että se on vaan niinku ryöstetty jostain. Että eihän sitä, se on vaikea tietää, mutta se viihtyy meillä nyt tosi ihan mahtavaa, että on saanut uuden kodin. Ja kyllähän siinä niinku huomaa, että jotain siinä, jokuhan nois on niinku, sehän siis koskettaa, kun näkee, että jotain on tapahtunut ennen, että niinku sekin heittäytyy välillä, alistuu tosi silleen, sitten miettii vaan, että niinku toivottavasti ei ole mitään, mutta nykyään ei ole, että nyt se niinku, sitä hellitään niinku neljän, eikö monta meitä on? Meitä on viiden ihmisen niinku voimin, niin sehän on hienoa. Plus, että siis koira perheessä tuo esiin semmoista hellyyttä, vähän niin kuin sä demosit tuossa aikaisemmin, mutta se on niin kuin tärkeää. Siis niin kuin, että vaikka meillä on niin 3 lasta ja näin, niin se kommunikaatio on niin kuin erilaista. Se tuo lapsista esiin myös semmoisen, koska me uskalletaan olla eri tavalla helliä niin kuin eläimelle, kun me uskalletaan ihmiselle, koska me pelätään, koska se eläin ei koskaan tule dumaa sua. Yep. Että niin kuin, vaikka sä oot kännykällä tai miten se katsoo sun, se on aina innoissaan, kun sä tuut. Ja mä oon niinku miettinyt katsoa aamulla, kun koira herää, että miten se niinku tervehtii päivää. Että niinku ensin makasin näin, ja sit kun niinku sanot huomenta, niin sit se on niinku, et niinku, yep. niinku täysin valmis mihinkään. Ja taas itsellä saattaa mennä niinku pelkästään niinku fiilisiä avaa jonkun kännykän niinku, ennen kuin nousee sängystä, katsoo jonkun uutisen. Ja sit saman tien lähtee niinku jotenkin luomaan jotain tarinaa, minkälainen tää päivä on. Yep. Sen sijaan, että olisi vaan niinku innoissaan. Että kyllä mä veikkaan, että niilläkin on paljon opettamista meillä. On. Siis just toi on kyllä hyvä pointti, että toi peili. Mä itsekin niinku moni omia jotenkin lapsuudenkin tiedät, että se juttu kävi läpi silloin, kun tuli se pieni koiranpentu meille. Niin mä aloin silleen olla ihan niinku, luulin, että se on joku tietysti särkyvä esine tai niin. Jotain tällaisia. Alkoi tulee omiinkin outoja keloja ja puolisonkaan jotenkin vähän ehkä etäännyttiin niin, toisistamme. Niin. Semmoisia ihan ihme juttuja, tiedätkö? Ne on kyllä mielenkiintoisia tyyppejä. Mutta meissä on kaiken näköisiä puolia ja sehän on vaan hienoa, jos ne uskaltaa. Niin kuin, tai uskaltaa, ne tulee esiin, halutaan tai ei haluta, niin kyllä ne jostain. Niin, niin joskus vaan. Niin, kyllä. Jep. Ja sitten esimerkiksi koiran kanssa. Kyllä. Hei, mutta on sun harrastus myös. Sä kerroit tuossa ennen jaksoa, mä en edes tiennyt, sä oot skedennyt siis. On. Ja tähän liittyy jotenkin aika historiallista niin kuin tarinaa myös. Niin, no joo, no se on se siis niin kuin elämäni niin kuin suurin saavutus niin kuin millä saralla tahansa on niin kuin, että on mä skedän siis, mä oon Vaasasta kotoisin, mä skedettiin aika paljon silloin. Mä en suokin oikein hetkinen, jos mä oon 77 syntynyt, niin varmaan jostain niin kuin 87, 92, jotain tämmöistä, niin kuin, onko se niin lyhyt aika? Kai varmaan, joo. Mutta noin 10 vuotta, toi on 5 vuotta, niin jonnekin sinne ennen kuin sitten niinku muut vei, elämä rupesi ja vastuut rupesi painamaan. Niin, käytiin Seinäjoella paljon skedeissä kanssa, niin siellä on torikeskuksessa on semmoinen gäppi, joka on nimetty Serava Gäpiksi. Ja se on niinku mun mukaan nimetty. Niin, joo, tämä on niinku. Tämä on hienoa aina, kun tapaa jotain skeittelyä. Tuo ensimmäisen kestää niin kuin noin 3 sekuntia. niin kuin nytkin kesti, kun me nähtiin tuossa, niin kesti noin 3 sekuntia ennen kuin mä kerroin sen. Oletko siis kerennyt? Sitten mä niin kuin vaan odotan, että nyt mä pääsen kertoa tämän. Ei vitsi mikä, oi. Nyt mä niin kuin kyllästyn itseäni tässä heti. Ei siis päinvastoin. Mutta tämmöinen, joo. Toi on iso kunnia. Kunnia niin kuin saada, että tuommoinen niin käppi on. Niin millainen se käppi siis on? Jengihän käy tämän siis jakson jälkeen testaa sitä. Ihan sairas. Musta tuntuu, että siinä on nykyään isketty joku kaljan terassi. Ja siinä oli, kun me käytiin siis, mä kävin silloin, kun nahkainen munakoiso kiertueella. niin mä sanoin, puhuin tästä tietysti siellä kanssa. Sitten mä käytiin siinä paikan päällä, mutta siinä oli jotenkin laitettu, että siinä ei pysty vissiin oikein heittämään sitä enää. Vaikka mä veikkaan, että varmaan paikalliset ja näin, niin on tehnyt huomattavasti kovimpia temppuja, että mä varmaan jonkun Ollien sieltä vedin alas niin kuin parhaimmillaan, mutta mutta kuitenkin, että se elää kuulemma vieläkin, että kun tapaa niin kuin nuorempia skeittereitä, niin se on niin kuin tiedossa, että se on silleen oikeasti hienoa. Toi on siis todella niin, hienoa. Niin. Miten tuleeko seurattua tänä päivänä niin kuin nuoria skeittareita, suomalaisia skeittareita tai ylipäätänsä skeittausta? No kyllä siis, joo, siinä on semmoinen joku semmoinen haikeus siinä on, että ajattelee, että voisi vielä skeitata. Free vai? niin, mutta et sitten kun sitä katsoo, niin se on aika hullun näköistä. Siis mä en koskaan muista kenenkään nimiä tai näin, mutta et, niin kun sit vaan katsoo niiden meininkiä, niin siis ne temput on niin kuin, kun ajattelee jotain Tony Hawkin niin kuin peliä,
Et kun siinä pystyy tekemään niitä niinku miljoonan komboja, niin kuin ne vaan niinku räpeltää siinä niinku, niin sitten ne oikeasti rupeaa niinku tekemään noita. Niin. Niin sit se on niinku ihan käsittämätöntä. Mä en tiedä mitä niinku, ei Ollietkaan ollut semmosia ennen, että se niinku lauta niinku liimautuu. Että ne tekee semmoista, se on niinku ihan sairaan niinku makeen näköistä. Niin tota, mut kyllä mä niinku joku pari vuotta sitten mä lähdin keskellä yötä tuonne Leppävaaran skeittiparkkiin ja sitten siellä sattui olemaan jotain. Sitten mä ajattelin, että no, mä vähän skeittaan täällä. Mutta sitten kun mä yritin mennä niinku portaita ylös, niinku, kun mä en nähnyt pimeässä ja niinku lensin kunnolla, mä luulin, että siinä oli niinku, niin sitten mä niinku totesin, että sit vielä se, kun on tässä iässä, niin ei enää niinku siedä sitä itseltään, että mokaa, niin sitten niinku yrittää nousta. Eikö tuo oli tarkoitus, että mä vedän ihan täysin semmoinen niinku vanha 40 äijä vetää yöllä ihan täysin portaita päin. Ja sitten niinku yrittää vielä näyttää siltä, että eikö tämä oli ihan tämmöinen vanha temppu, niinku, että me tehtiin aina ennen näin. Joo, sitten on parempi vaan mennä himaan, mutta kyllä se olisi... Se olisi välillä ihan mukava, kun mä oon käynyt pumppu. Mutta sitten nykyään kun kaatuu, niin niinku, se niinku, siinä ei ole tavallaan, kun se reaktio on vähän hitaampaa. Niin. Niin mulla on just mennyt, niinku, tullut mustelmia kylkiluiden väliin ja tämmöistä, niin sitten se ei oikein uskalla. Ja se liittyy, se olisi niinku tosi tärkeää, että pystyy niinku slämmään oikein kunnolla. Mutta en tiedä. Ehkä sekin asia, sen voi vaan niinku jättää, että sitten niinku siirtyy johonkin muuhun. Mut siirryit sä tosta skeittauksesta, oliko silloin jo näyttelijä? Suoraan ristikoihin. Mut oliko silloin niinku junnu, kun sä skedesit ja sit sanoit, että se jäi, tuli niinku vähän niinku vastuita ja näin. Että olit sä, minkä ikäinen sä olit, kun sä päätit, että sä haluat näyttelijäksi? Mä siis päätin tosi aikaisin, että musta tulee näyttelijä siis jossain ala-asteella. Mikä se on inspiroisi? Muistatko yhtään sitä hetkeä tai jotain leffaa tai teatteriesitystä? Mä oon yrittänyt jälkikäteen niin kuin miettiä, että mikä siinä on. Siis mun setä näytti mulle Chaplineita paljon. Ja niin kuin näin, mutta se kuulostaa hyvältä. Mä en tiedä, onko se edes oikea syy. Mutta kyllä mä veikkaan, että siinä niin kuin huomasi jotenkin, että sai niin kuin huomion ja sai myös hyväksynnän jollain niin kuin ihan eri kautta, että niinku kun esiintyi, niin sai niinku aikuisten niinku huomion, sitten omien vanhempien, mutta myös muiden. Sai ne ehkä nauramaan, mutta niin kyllä se on varmaan joku tommonen ehkä ollut, koska ei meillä niinku suvussa, no faija ja setä, niin ne niinku amatöörinäyttelijöitä ja näin. Ja sitten mun isoisä aina kännistanssi semmoista kuoleva joutsen tanssia aina jossain sukujuhlissa siitä. Ja näin, että et kyllä siis semmoista niinku, jotain semmoista niinku esiintymisen iloa on ehkä ollut, mutta mä en ole ihan varma, mistä se on lähtenyt. Ehkä sitten tavallaan niin kuin, me helposti myös yritetään aina löytää jotain niin kuin hienoja syitä. Niinpä, tai näin. Se voi olla, että se on vaan niin kuin silleen, että mä oon niin kuin ajatellut, että se olisi niin kuin siistiä. Kyllä. Ja näin, että kokki tai näyttelijä oli se haave. Okei. Okay. Et lähtenyt kokkiuralle. Ootko hyvä kokki nykyään? En oo, en. En. Mä olin sitten tiskarina, mä olin yhdessä ravintolassa. Ja kyllä mä arvostan kokkeja. Kyllä siinä on jotain tosi siistiä. Mä niinku tykkään siitä. Se on niinku hienon näköistä, kun joku kokkaa. Tiedätkö, just ois niin, saanut olla niinku Michelin tähtikokki vai olisiko sulle riittänyt vaan ihan tiedätkö, joku kebu? No, makee kebula. Niin, tai? Niin. Ei, kyllä mä varmaan olisin halunnut. Mä en tiedä, mikä siinä kiehtoi, mutta joku siinäkin kiehtoi. Siis semmoinen niin kuin, ehkä siinäkin on joku semmoinen show tai joku, en tiedä. Kyllä. Mutta kyllä mä niin kuin arvostan kokkia ihan hirveästi. Et se on niin kuin, se näyttää niin, kun joku tekee jotain niin kuin silleen vaivattomasti. Jep. Ja sit siitä niin kuin se loihtii jonkun, sitten silleen, okei, okay, toi niin kuin, mutta en tiedä. En ole hirveä. Siis mä kokkaan ihan mielelläni, mutta en mä niin kuin pärjäisi mistään Masterchefista tai missään muussa. Et ei mulla ole semmoista niin kuin tietämystä, että tämä pihvi pitää tehdä näin tai että mitään vaikeampaa niin kuin tietoa ei ole. Enkä ottanut selvää. Et se on niin kuin jäänyt vaan siihen. Hei, joo? Pidetään pieni tauko, koska tässähän alkaa olemaan vähän nälkä. Niin alkaa. Mennään syömään. Mennään. Tähän kannattaa sitten kävellä aika rennosti. Morjes! Moi Jaame. Moro moro. Hei, tervetuloa Vilhelmin nakkikiskalle. Kiitos. Nälkä ois? No vähän. Vähän ois nälkä? Vähän ois nälkä, joo. Okei. Okay. Hei, mikä herralle maistus? Mulla on aika hyvä kattaus Vilhelmin herkkuja tarjolla. Okei. Okay. Onnistuuko niinku nakkimuki?
Nakkimuki. Niin. Totta kai. Helvetin hieno. Wilhelmin kunnon lihaisa nakki ja niin. Oikein reilu mukillinen. Säkin voidaan skoolata niille. No, se on hyvän näköistä slow motion. Mutta jotain muuta, mitä Jamme suosittelee mulle tänään? Mites hei Wilhelmin perinteisesti, niin tehdään sulle oikein kunnon natsalautane. Oi. Lähtee isompikin näkyy. Voidaan me silläkin skoolata. Voidaan. Saa ne mun nakit heiluu siinä. Hei, mitä se nakkimukiin, niin mausteja, ketsupi, sinappi? Ei mitään haju, laita se mitä siihen kuuluu. Okei, no niin, laitetaan sitten molemmat, niin jota saa kaiken mausteja. Oi vitsi, tuommoinen niinku posliinimuki. Totta kai. Nyt on kova. Se on nakkimuki. Niin, kyllä. Tuosta kato, kippo täyteen näitä, niin... Ei saakeli. Pärjäät, kato kunno setti nakei. Joo. Noi. Tuosta ja laitetaan vielä... Haarukka sulle kaveriksi, niin helpompi syödä tuosta. Kiitos. Näin. Mä kaivallin täältä yhden nakin. Ota. Oo. Oo, hyvä nakki. Ai. Joo. Laitetaan sulle vähän kunnon fressiä tuorekurkkusalaattiin. Sä vedät vihanneksi. Siinä on vähän jalapeno joukossa, niin saa kunnon potkun tuohon. Tuohon noin. Mansikkasalsa oikein miehekkäästi. Siinä on potkuu kans vai? Jep, pikkusen. Ei ihan mahdottomasti. Miten sun vatsa kestää tommoset niinku mausteiset ruuat? Haluaisit puhua siitä? Joo. Onneksi on... Kamala, kun mä syön tätä nakkia. Niin. Kyllä se kestää yllättävän hyvin. Hyvä. Mulla on tottunut. Kunnon kasaa Wilhelmin perinteistä ja sitten vielä cheddar-kastike totta kai päälle. Niin... Näin. No nyt näyttää hyvältä. Kunnon setti ja haarukka kans sinne, niin kaveriksi ja tuosta. Kiitos, Jame. No se näyttää kyllä hyvältä. Mm-hmm. On hieno. Tosta oli jalapeno, sit oli mansikkasalsaa ja mikäs tää oli tää, sit tää... Makkara. Wilhelmin perinteinen totta kai. Wilhelmin perinteinen. Juu. Siivuuks ja paistoo vaan. Kova. Mm. On tosi kova. Minkä niminen se on, se skriini, mikä on siinä keskellä? Jumbotrono. Joo. Siinä kun tulee kaksi nakkimukia, buff, sit ne heiluu näin. Wow. Jamme laittaa aina priimaa. Okei. Okay. Tiedät. Joo. No niin, sit jatketaan. Selvä. Mutta sä olit myös sitten ala-asteikäisen jo aloit unelmoimaan siihen, sit sä varmaan esiinnyit kaikissa koulujutuissa ynnä muuta. Vähän ynnä joo. Muuta. Missä vaiheessa sulla tuli sitten niinku semmoinen fiilis, kun itse muistaa, että mä olin joku 17, kun mä olin silleen, okei, musta oikeasti tulee ammattilaisen niin. Urheilija. Että oliko sulla muista semmoista hetkeä, että sä olit silleen, vai oliko se joku rooli, minkä sä sait ja sitä kautta, vai kävit, sä olit Vaasan teatterikorkeakoulussa, eiks niin? Ei, siis Helsingin teatteri. Suomen. Joo, mä olin Vaasan ylioppilas. Vaasan ylioppilas. Joo, okay. ennen kuin mä pääsin kouluun. Kyllä mä niinku tiesin jo niinku yläasteella tai näin, niinku mä, se oli niinku mulla tähtäimessä. Mä menin lukioon sen takia, koska se oli korkeakoulu, mä ajattelin, että se pitää käydä. Siis se lukio, että niin. Pääsee, mutta sitten mä kuulin, että ei olisi tarvinnut, mutta toisaalta siitä sai ihan hyvää yleissivistystä, että se oli niinku ihan hyviä vuosia siinäkin. Mutta mä en tiedä, nyt kun mä niinku, olen tuohon vastannut ennenkin, mutta nyt kun mä rupean oikein miettimään, niin mä en niinku tiedä, miten tässä kävi näin. Niinku mä, et mikä siinä on ollut. Et tuntuu, että asiat on vaan niinku loksahtanut. Että joku semmoinen, niinku, joku intuitio, että tätä mun pitää tehdä. Mm. Niinku, kuulostamatta mitenkään niinku pyhältä mieheltä, mutta siis jollain tasolla niinku se, että et se on niinku vetänyt puoleensa. Ja mä en tiedä, mikä siinä on vetänyt puoleensa. Mutta se on se sama, mikä saa mut innostua vielä tänäkin päivänä. Että niinku, en mä ole missään hetkittäin on saattanut jotenkin kyllästyä. Mutta kyllä mä nautin siitä vieläkin ihan niinku helvetin paljon. Niinku melkein jokaisesta duunista. Ei tietenkään, kaikki ei anna niinku samalla tavalla. Mutta jos mä mietin sitä niinku, että kun nää... Että se niinku pääseminen kouluun, niin sehän oli jo niinku käsittämätön niinku hienoa. Et niinku, ja sitten se, että koulun jälkeen on saanut tehdä, niin se on ihan mieletöntä. Ei mikään niinku ollut takeena, että näin kävisi. Kyllä. Ei ole niinku,
et helposti, mulla on tosi helppo luulla, että niinku, et kaikki kuuluu mulle. Että mun pitäisi niinku saada toi rooli ja mun pitäisi saada palkinto tosta ja toi duuni ja näin. Niinku mä hain nyt teatterikorkeakoulun proffaksi ja en saanut sitä. Ja mä olin jo aika varma, että niinku mä niinku näin sen jo, että kyllä tää pitäisi olla mun. Ja toi on semmonen niinku luonteen niinku piirre, josta mä en ole mitenkään hirveän ylpeä. Mä oon miettinyt sitä nyt viime viikkoina. Tästä on ihan pari viikkoa, kun mä sain kuulla, että mä olin niinku silleen, niinku, että siis mitä? Mm. Mitä te kelaatte? Et mä olisin ollut nyt tosi hienosti, toi Jarkko Lahti on niinku upea näyttö. Sitten tulee varmasti paljon parempi profos kuin musta olisi ikinä tullut. Mutta se, niinku se oli sama niinku Tommo Finlandin suhteen, että mä luulen, että mä saan, niinku, ihmiset puhuu, että mä saan niinku ehdokkuuden, Jussi ehdokkuuden. Sitten mä jopa niinku, otin mun pojan katsomaan sitä, kun ne julkistetaan ne ehdokkuuden. Hei, tuu katso, mä olin himassa. Sitten ei ollut. Mä menin ihan rikki. Mä menin autotalliin itkemään, että mitä tää on. Niin mä oon niinku viime aikoina kelannut, että niinku miten voi niinku, että tavallaan se on voimavara niinku alalla ja se, että on hyvä itsetunto. Koska sit niinku tulee tehtyä asioita. Mut onhan se nyt ihan helvetin koppavaa ajatella koko ajan niinku, että ei, totta kai ne ottaa mut. Että ton kanssa niinku ehkä tää ikäkin tuo semmoista perspektiiviä toivottavasti, että mut kun mä katson taaksepäin, niin mä oon saanut niinku tosi paljon, joka ei ole mitenkään niinku itsestään selvää. Mut sit me totutaan niihin ajatellaan, että totta kai tää kuuluu, tää kaikki mulle. Siis se, että säkin oot edes kiinnostunut juttelemaan, että mä saan puhua mun ammatista sun kanssa, niin niinku se on niinku silleen mukamas itsestään selvää. Ei se ole. Että mä oon saanut tehdä tätä, pääsin opiskelemaan 25 vuotta sitten. Niin. Niin ihan käsittämätöntä, että mä vielä tänäkin päivänä. Niin. Ja monta esimerkiksi sun luokalta niin kuin esimerkiksi tekee vielä tota? Kyllä toivottavasti kaikki. Mä en niin aktiivisesti ole seurannut, mutta näin. Mutta ei sekään itsestään selvä. Ei millään tasolla ja yleensäkin, että on hengissä. Niin kuin jos mennään ihan niin kuin perustavanlaatuisesti. Kyllä tämä elämä on niin kuin heitellyt ja kolhinut sen verran, että tuossa muutaman kerran tapahtuu kaiken näköistä matkalla. Mutta yleensäkin tämä niin kuin. Ja se ei tarkoita sitä, että pitäisi niinku nöyristellä jokaisen niinku duunin edessä. Pitäisi olla niinku nöyrä sen edessä, että saa sen mahdollisuuden. Yep. Ei se tarkoita, että sun pitää mennä polvilleen, kun tuottaja soittaa ja nuolla sen niinku saappaita. Että ei se niinku välttämättä mene niinku niin, mutta niinku se, että nyt tässä kun niinku joutuu tai saa miettiä näitä asioita, niin on se ihan niinku mielettömiä. Niin kuin sullakin. Mä kävin katsomassa, kun sä pelaat niinku eläkeläisenä Viron maajoukkueessa. niin säkin niin. Vielä, että se oli viime talvena. Kyllä joo, ja siitä oli tosiaan. Minkä ikäinen sä oot? Mä oon 34, niin. Ja mä olin lopettanut 2 vuotta ennen sitä. Niin, ja sit vaan niinku takaisin saat pelata. Niin. Kyllä joo, ja sit vielä maajoukkueessa. Oli se kyllä ihan siis älytön kokemus silleen niin. Vielä. Joo, jotenkin miten siinä turnauksessa sinne. Muuten meni? Mun mielestä meillä meni hyvin, me oltiin olisiksi toki, mutta joo. Mä vaan huomasin itsestäni, niin kuin, tai sulle viesti laittaa, kun sä olit siis, se oli huikeet, että sä olit kattoissa. Moni, yksikään esimerkiksi tässä tilassa oleva ei olekaan ollut kattoa minun maajoukkueen lätkäpeliä. Se oli hienoa. Mutta siis huomasin itsestäni vaan, että mä ajattelin, että kun mun pelityyli oli semmoinen aika niin kuin aggressiivinen, taklasin ja halusin olla niin kuin jokaisessa jutussa, mitä tapahtuu, että jos pääsee vähän heiluttaa kättä, niin se on kivaa. Niin sit mä olin vähennä niitä pelejä, että mä otan rennommin, että mulla kuitenkin niinku ei ole mitään tavallaan todistettavaa, niin. Eikä tarvii niinku miettiä, että pääsikö seuraavassa pelissä pelaamaan. Mutta sit mä huomaan, että mä oon siellä silleen ihan täysin vielä kuitenkin ja meen sinne ja jotain huutelen siellä. Mä olen ei mitään, niin. se on vaan joku tommonen klikki, mikä sit niinku, se on niin kovas lihasmuisti sitä. Onko se siis missä hetkessä se tapahtuu? Onko se just kun sä menet jäälle vai ennen sitä vai siis ennen matsia tai se on just kun niinku se aloituskiekko lähtee, niin sit se on semmoinen. Ja sit sammuu jotain. Niin. Tai sit menee päälle jotain, jompikumpi. Niin, mut se on hienoa. Mut se oli kyllä ihan avartava kokemus sille nyt näin jälkikäteen, kun ei oo mitään kiinni. Että mun ei tarvinnut seuraavalla viikolla mennä mun työnantajan luokse, että se laittaa taas kroppaa likoon. Niin. Vaan että mä sain niinku mutustella sitä koko juttu. Ja se oli jotenkin siisti silleen niinku joku trippi, sinne niin. Henkinen trippi sinne niinku ytimeen. Joo. Ja maajoukkueeseen. Niin, silleen. kyllä. Mut se oli kyllä ihan, se oli hauska. Joo. Mutta sä oot itse asiassa viettänyt aika paljonkin nyt Virossa aikaa. Ja mitä sanoit, että siellä on niinku tehdä paljon tuotantoja? Siellä tehdään paljon suomalaisia tuotantoja, siis todella paljon. Et niinku, jos haluaa tavata suomalaisia näyttelijöitä, niin ottaa niinku, niin. Menee Comfort Loungeen. Hörkölle koodi tässä. Niin kyllä, sinne vaan, sieltä löytyy. Mutta joo, siellä on nyt viime vuosina kuvattu tosi paljon. Et mäkin olen niinku 2 vuoden aikana käynyt siellä tosi aika tiiviisti. Ja niinku, on tullut vähän samanlainen kuin kun täällä, kun menee johonkin tuotantoon, niin sen verran pitkään saanut olla mukana, että on muodostunut jo semmoisia niin kuin kaveruksia tai jopa ystävyyssuhteita niin kuin ihmisten kanssa,
jotka niinku toimii kameran takana tai näin. Niin sitten on niinku sielläkin jo niinku ihmiset, ai sä oot taas noin, joo ja näin. Ja tota, siinä on jotain myös tavallaan niinku vapauttavaa, että sitten kun sinne menee, niin sitten keskittyy siihen työntekoon ja se niinku se jää niinku muut asiat jää tänne ja sit käy vaan niinku töissä ja sit niinku Tallinna on, missä mä nyt oon suurimman osan ajan niinku ajasta viettänyt, niin on äärimmäisen niinku mukava kaupunki ja niinku mun mielestä siellä on niinku tosi helppo olla ja sit noi yhteydet sinne on tosi helpot, että sehän on niinku se on niinku Tampereelle menisi niinku junalla, että et se niinku plus että se on todella niinku siisti kaupunki, siis niinku siellä kehittyy koko ajan, että tuntuu että niinku tulee niinku parin kuukauden päästä, okei, tässä on joku uusi rakennus jep. ja näin, että et siellä on hyvä tehdä töitä. Se on kiva kuulla, että on ammattimaisesti mennyt eteenpäin, kyllä. Mitä on kuullut myös. Kyllä, joo, ja sieltä vierailee paljon tuotantoja, että siellä on jenkkituotantoja ja muita tuotantoja, ja sehän kehittää sitä niin kuin just sitten tuotantopuolen niin kuin porukkaa ja työryhmää ja näin, että kun sitä omaa tuotantoa ei ole vielä niin paljon, niin sitten pääsee koko ajan tekemään, ja se toistojen kauttaan se ammattitaito tulee. Facts. Mut hei, pitää vielä onnitella sua. Sä oot myös Jussi Patsaa voittaja. Oh. Miltä se sitten, sehän tuntui susta totta kai luonnollisesti, sun pitikin voittaa se. Niin. Niin kuin sanoit, pohjautuen sun aikaisempaan. Joo, se oli eri rooli, joo. Mutta niin eri roolista kylläkin, joo. Mutta sitten se, kun sä voitit, kun mulla piti tossa jo kommentoida sitä aikaisemmin, mutta miltä se sitten lopuksi tuntui? Tuntuiko susta paremmalta? Tuntuiko susta merkittävämmältä? Ja onks niinku ylipäätänsä sun taiteessa, kun se taide, mitä mä tein, niin siinä oli tärkein nimenomaan vaan voittaa. Tulos. Niin. Tulos. Mä käsittääkseni tässä ammatissa tossa ei voi niinku oikein kilpailla, mutta onko sitä kilpailua? Totta kai jo kilpailua siis missä tahansa, missä niinku, mutta se on niinku erinäköistä ja se on typerää. Siis, niin. Siis niinku, tavallaan se ei ole niinku, mutta et sekin oli semmoinen, niin siis tavallaan se oli hieno kokemus toi, kun mä luulin, että mä saan niinku ehdokkuuden sitten oman finaalista ja niinku periaatteessa jo kirjoitin puheen valmiiksi. Mm. Ja sitten kun ei tullut mitään, niin se niinku tavallaan taas... Se oli niinku hyvä kokemus, koska sit tuosta Koirat eivät käytä housuja -leffasta tuli sitten ehdokkuus. Ja sitten mä en päässyt sinne paikan päälle. Niin mikä se ei ollut mikään boikotti? Ei, mä olin Virossa ollut. Se oli korona-aikaa, niin mä olin ollut Virossa. Se oli just sitä, niinku, että niitä tehtiin tosi tiukkoja ja näin. Ja se oli tosi hyvä, koska en mä olisi pystynyt, mä olin niin herkkä, mä olisin liikuttunut, en mä olisi pystynyt pitämään sitä puhetta ja näin. Mutta mä sain kirjoitettu sinne puheen. Mä sain maata himas sohvalla verkkareissa. Ja sitten lapset ja niinku vaimo siinä ja näin. Ja se tuntui hetkellisesti hyvältä. Ja sitten käytiin vaimon kanssa, käytiin tankkausautoja ja syötiin hodarit. Ja se oli niinku siinä. Siis se on niinku typerä sanoa näin, mutta se on silti totta. On se, että sitten kun sen saa, niin se ei merkkaa mitään. Ja tätä mä oon yrittänyt puhua niinku kollegoille, että ei silloin niinku väliä. Mutta se on helppo sanoa, kun sen on saanut. Jep. Koska sit sä vasta oot kokenut sen, että se ei muuttanutkaan mitään. Totta kai se on kunnia, mutta se ei ole niin iso asia. Ja tämä kaikella kunnioituksella kaikkia niitä kohtaa, jotka on palkittu ja niinku akatemiaa vai mikä se onkaan. Mä oon sen jäsen, mikäänhän ei muutu. Että me helposti lähdetään siis... Mutta onko se hyvä, että on tommosia niinku palkintoja? Mä mietin paljon myös, niinku, mä tunnen enemmän niinku tuota musa-alaa, niin sit mä oon just mietin, kun mä katsoin tätä Emma Gaalaa vaikka viimeksi. Mä olin silleen, että onko tää hyvä, että noitte edes palkitaan, koska siitähän se myös tulee vähän se huono kilpailuasetelma. Nythän noi tulee muuttuu osittain, sit katsotaan mihin se johtaa. Että esimerkiksi nyt vasta niinku Jussi-palkinnoista otetaan noi niinku sukupuolet niinku tavallaan pois ja näin, että sijaitaan vaan. Ja en mä tiedä, siis jotenkin moni asiahan vaan jää sen takia, että ne jää. Että ne on, niin sitten sen takia ne vaan on. Ja mä en tiedä, onko se hyvä, että palkitaan, että onhan se niinku se odotus siitä, että saaks sen. Niin se on varmaan niinku, mä olin Venla-ehdokas tänä vuonna, mä en saanut. Niin se pettymys kesti sen niinku 30 sekkaa. Niin. Ja mä en sano tätä ylimielisesti. Mä olisin varmasti ollut iloinen, jos mä olisin saanut sen. Mutta niinku sit mä niinku vaan niinku mietin, että silloin mietin, että onko tässä mitään järkeä. Että niinku, ja ehkä siinä on, siis se ideahan on tietysti niinku nostaa niinku elokuvia ja näin, mutta mun on vaikea sanoa, että onko siinä järkeä. Mutta mä oon kans siinä onnekkaassa asiassa, että mä oon saanut muutaman palkinnon, niin
senkin takia mä oon voinut todeta, että mikään ei niinku muutu. Että se duuni on samanlaista heti seuraavana aamuna. Että et niinku, ei se niinku, että tota, mutta sekin on semmoinen juttu, mistä haaveilee. Että olisipa hienoa, että kun katsoo niinku, mutta niin kollegoita, joita palkitaan ja silleen, että hui vitsi, että pääsispä joskus tuohon. Mutta mäkin on saanut tehdä niin kuin hienojen kollegoiden kanssa töitä. Ja näin, jotka on, niin kuin, joita mä oon niin katsonut ylöspäin ja katon vieläkin ja niin kuin näin. Ja sit se on niin vaikea niin kuin välillä tajuta, että mä saan niin kuin puljata niiden kanssa. Että se on niin kuin totta, koska siis asiathan muuttuu siinä matkalla kans. Et kun tekee muuten ensimmäisen elokuvan, niin se niinku jännitti, niinku, että mitä tämä on. Ja nyt niitä on muutama tullut tehtyä ja se tuntuu tosi luonnolliselta. Mm. Et niinku menee töihin ja niinku se on niinku, sitä innostuu, mutta eri tavalla. Ehkä se on kai niinku kaikessa olisi niinku hyvä ymmärtää, että se ei ole niinku totta. Mm. Että joku, siis Jos joku saa sen aina. Kyllä, kyllä. Ja niin pitäisi koettaa nauttia siitä matkasta, eikä siitä jostain päämäärästä, mikä on asettu jonkun akatemian tai jonkun muun puolesta. Kyllä, kyllä. Ja jos siitä pystyy nauttimaan, niin varmaan nauttii joka päivä sitten tehdä niitä hommiakaan. Niin, mutta tässäkin on semmoinen, että niinku just kun on 25 vuotta ollut ja saanut tehdä, niin sen takia se tuntuu siltä. Jep. Ja sen takia se on niinku typerä sanoa nuoremmaa, että älä niinku mieti sitä, että nauti vaan. Vitut. Yep. niinku, et niinku nälkeä ja niinku haluaa tehdä. Et niinku älä puhu paskaa, mä haluun ton palkinnon. Ja niinku, se on niinku mahdoton. Mutta silti niinku ne molemmat todellisuudet on niinku, ne on molemmat totta. Yep. Molemmat asenteet. Ja niinku, en tiedä, ei ole niinku mitään semmoista niinku muuta reittiä. Et meidän pitää niinku kokea kaikki niinku jollain tasolla itse. Jep. Ja toi Koirat eivät käytä housuja oli ihan älyttömän hieno niin kuin leffa ylipäätänsä. Ja se sun suoritus oli, niin kuin, kun mä katsoin sitä, mitä niin kuin kivien nuolentaa tässä näin. Niin. Se oli oikeasti ihan siis älytön. Ja mä just mietin, että miten sä pääset niin kuin noihin rooleihin? Tai joudutko, niin kuin, kuinka paljon sä joudut, tietenkin sä teet huikean taustatyön siihen. Sitten sä niin kuin alat... No, en tiedä. Mutta siis mulle se välittyy niin. Sille, kun mä en tiedä mitä. Mä oon niin ummikko kuin voi olla tuossa hommassa. Niin jääkö sulla päälle esimerkiksi joku rooli, että kun sun päivä... Okei, sä oot 25 vuotta ennen. Sulla on varmasti jo nyt työkalu siihen, että sä switchaat se offille. Vai onko? Niin. En mä tiedä siis. Että mä huomasin itse omassa duunissa, niin kun mä olin niin kiinni siinä. Että sit mä menin... Tiedätkö, himaakin oli vähän niin kuin silleen, että missä mun, tiedätkö, biittipurkki on. Tai niin, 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 kuin, et, niin. Ja sitten ei mua ollut se herkkä, kun mä oikeasti missä on. Huoltaja on. Niin, missä mun huoltaja on, että missä Dexali on, tiedätkö. Käsi vaan hakee tuo, joo. Ei, totta kai noi jää, ja ne on tietysti niin kuin vaikeita asioita selittää. Ja niin kuin vähän semmoinen, niin kuin, myös semmoinen niin kuin aihealue, joka on, niin kuin, puhutaan niin kuin, tavallaan niin kuin mielenterveydestä, mistä tuossa niin kuin noissa jutuissa on kyse. Mutta oon mä sairastunut niin kuin, siis roolitöiden ohella. En mä tiedä, se ei ole mikään niin kuin, se on niin kuin tosi outo fiilis. Että jos me avataan ne niin kuin kanavat, missä esimerkiksi Koirat eivät käytä housuja. Että jos mä niin kuin, joka päivä ja niin kuin avaan niin kuin ihmisen, joka on menettänyt vaimonsa traagisesti, jäänyt on niin kuin yksin elämässä. Ja niin kuin ei oikein niin kuin ole kontaktissa tähän niin kuin maailmaan, koska elää niin kuin menneisyydessä. Ja jos mä niin kuin 10 tuntia päivässä on sen nahoissa, niin kyllä se niin kuin rupeaa hiipiä sinne. Niin kuin, varsinkin kun me kuvattiin sitä Latviassa ja en ollut muutenkaan niin hyvässä hapessa noin niin kuin henkisesti niihin aikoihin, niin kyllä siinä... Niin kuin, kyllä se muuhun vaikutti silleen, että mä välillä soitin ja kysyin joltain friendit, että voiko olla sekoamassa, jos ajattelee, että sekoaa. Ja tämä kuulostaa paljon vakavammalta. Se on niin kuin vakavaa, mutta sitten se ei ole myöskään, koska se tämä on niin kuin, kun en mä niin kuin ikinä ajatellut, että mä en ole mä, mutta niin kuin en mä myöskään, niin kuin, eihän mä myöskään tunnisteta, että mitkä on mun tunteet ja miten tämä on, vaan se niin kuin, se, mitä siinä mulle tapahtui, oli se, että mulla oli tosi helppo olla kuvauksissa. Mulla oli niin kuin tosi helppo olla siinä maailmassa, kun taas sitten se vapaa-aika siellä ei ollut niin kovin helppoa. Että niin kuin mä tein koko ajan töitä ja Eikä sulla ollut sitä omaa niin kuin lähipiiriä siinä ei ollut, ja niin kuin ihan tahallaan jopa niin kuin tavallaan. Joo. Ja mun ei ollut
mä päätin, kun mä sain sen roolin, kun mä luin sen käsiksen, että se on semmoinen niin kuin maailma, johon niin kuin, mä ajattelin, että okei, nyt mä teen niin, että sen sijaan, että mä rakennan roolin, siis tavallaan, että okei, että se on niin kuin tämmöistä niin kuin rakentaa päälle, niin mä pudotan suojukset ja niin kuin päästän lähemmäksi. Että tavallaan, että se metodi, tai mikä ikinä se nyt olikaan, niin on se, että kun siinä on niin kuin alastomuuttaja niin kuin BDSM, joka ei ole, on mulle vähän tuntematon maailma, että kun mä niin kuin oon niin kuin alasti sen kuvausryhmän kanssa, ja siellä on niin kuin mulle tuntemattomia niin kuin latvialaisia ja näin, niin se häpeä, mikä mulle nousee, niin mä en lähde, niin kuin, mä en lähde karkottamaan sitä, vaan mä annan sen niin kuin kasvaa. Ja sitten niin kuin seisoo siinä niin kuin, semmoisessa nahka-asussa ja, niin kuin, ja sitten niin kuin Krista laittaa jonkun ja näin ja sitten pistää muovipussi pään päälle ja sit se, kun on ottanut niin kuin ton tavallaan lähestymistavan, niin siitä on vaikea enää sitten niinku tavallaan, että no nyt mä en tee näin. Mm. Niin se oli hyvä kokemus ja mä oon iloinen, että mä oon tässä pisteessä, niinku missä mä oon nyt tänä päivänä ja voin hyvin. Ja en tiedä, se oli aika outoa. Se oli aika outoa niinku tavallaan, se on tavallaan, jos mä yritän kuvailla, niin se on niinku oma pää oli jonkun toisen pään sisällä. Niin kuin, tämä kuulostaa dramaattisemmalta, mutta niin kuin silleen niin kuin, että tsekkasi maailmaa ja mietti. Mä muistan, mä kävelin joskus siellä Riikassa, mä kävelin kadulla ja sitten mä katsoin jotain koiria ja mä ajattelin, että ei saa potkasta. Niin kuin, siis tämmöisiä ihan niin kuin, ja sitten kun se on, siis sekoaminen on myös miellyttävä. Siis, joo, siis niin kuin, vapauttavaa niin, jollain tavalla. Että niin kuin yhtäkkiä ne impulssit, mitä on niin kuin, mitä on hiljentänyt tai niin kuin käyttäytymiskoodit, jep, niin yhtäkkiä niin kuin niitä niin kuin, niin pää rupeaa tuottaa kaiken näköistä, niin se on ihan niin kuin, että tavallaan niin kuin harmillista, että siitä sitten palkitaan, mutta että en mä tiennyt, että siinä käy noin ja niin kuin, en mä en niin kuin, ei sitä voi tietää, että mä otan siinä mielessä ehkä niin kuin työni suht tosissaan, että mä yritän aina löytää jonkun ison kulman siihen. Niin kuin tuossa siinä roolissa se oli se, että niin kuin yksi iso päätös, että se saa huonosti happea. Mm. Niin kuin, niin kuin sitä kautta. Ja ne on niin kuin mun mielestä mielenkiintoisia, mutta jokaisella on tuhat eri tapaa niin kuin tehdä tätä työtä. Ja ehkä niin kuin mulle on sitten muodostunut tämmöinen, ja sitten mä niin kuin työstän sitä aika paljon, kun mä teen sitä, niin kuin mietin niin kuin niitä kohtauksia ja muita. Niin kuin tosi paljon ja mut kyllä mä siitä opin, että niinku, että kun sukellus, että kun sä lähdet sukeltaa, niin kyllä se on hyvä pitää se periskooppi ylhäällä. Että sit kun sä vedät senkin ja sä meet sinne syvyyksiin, niin jos sä menetät sen niinku yhteyden, niin ei se ole niinku kaikkein paras. Että tää on kuitenkin vaan työ. Että sit kun sit se on niinku... Mikä sun periskooppi sit oli, sit sä pidettyä sen? No ei ollut oikein. Nyt sä opit siitä, että se olla. Niin, ja se, että mäkin olin aika teknisesti, siis nämä menee nyt tosi niinku semmosia niinku tavallaan oman ammattini tämmöisiä pieniä juttuja. No, mua kiinnostaa. Mutta että mä olin niinku ajatellut näyttelemistä aika teknisesti ja näin, niin tossa se oli niinku tietoinen yritys, että anna tulla vaan. Ja anna niinku, ja nyt mulla on niinku yhteys niin kuin kaiken maailman paikkoihin. Mm. Mun aika helposti niin kuin tavallaan pääsen niihin käsiksi, mutta mun ei enää tarvi niin kuin menettää itseäni siinä, joo, matkalla. Et niin kuin matsin jälkeen, niin sä et voi niin kuin mennä niin kuin lyömään sitä vastustajaa enää. Jep. Mutta jotkut tekee niin. Kyllä. Mutta ne on sit se on. Ja se ei ole niinku ok. Ja uran jälkeen sä et enää voi mennä bubiin ja luulla, että sä oot pelaaja vielä niin, ja voittanut jotain. Niin. Eikö se ole se yleisin? Mä olin maajoukkueen ringissä. Niin. Eikö se ole se, niin kuin, että mä en tiedä kuinka, mutta se on sama kuin Juise Leskisen basisteja on 200. Niin yhtä monta on ollut maajoukkueen ringissä lupaavia pelaajia. Ja yhtä monta niin kuin, on kovia näyttelijöitä tuolla niin kuin istuu baareissa. Niin. Että tämmöinen tämä maailma on. Tuo on hullu ala kyllä. No, joo. Siis tosi kiehtova, mutta niin, samaan aikaan tosi pelottava.
Mutta mitä sä, mua kiinnostaa niin. Nyt, sori, mä keskeytän, jos niin. Joku nuori kun katsoo tätä ja sen intohimona on niin kuin näytellä, niin onko se vaan sitten, että kouluun, hae kouluun vai onko se jotain muitakin väyliä, koska monesti tuntuu, että jotkut koulut tai on jossain koulussa vaikka alastelu, yläastelu, missä on silleen, että hei, hankin nyt itselleen se oikea ammatti, että miten niin. Näyttely, mitä se nyt on? Niin, no siis mä ajattelen, että reittejä on varmasti niin kuin erilaisia. Mä oon itse käynyt koulua ja mä niin kunnioitan koulua siinä mielessä. Mä ajattelin, että se on niin kuin värioppi. Mm. Että niin kuin, tietysti sinne on vaikea päästä, mutta elämässä on niin kuin vaikeita kyllä, asioita, kyllä. Joita pitää kohdata. Ja että sä opettelet siinä, niin kuin, mä en nyt tunne niin kuin kuvataidetta niin hyvin, mutta esimerkiksi on olemassa niin kuin Goethen värioppi. Että sä niin kuin ymmärrät, että sekoittamalla ja näin, että, niin sä saat noin niin kuin valöörit ja näin. Niin mä ajattelen, että koulu on niin kuin semmoinen. Että sit jos sä, toinen tapa opetella on se, että sä otat sen paletin ja sit sä niinku sotket menemään ja sit se pikkuhiljaa, se vie ehkä vähän enemmän aikaa. Mut mun mielestä niinku meidän pitäisi täällä, nyt kun mä muutaman keikan saanut tehdä Euroopassa ja näin eri produktioissa, missä on sit ihmisiä eri maista ja näin, niin meillä on aika korkeatasoinen tää meidän koulutus, missä käydään läpi siis niinku teatterin juuret ja me käydään läpi niinku historiaa ja näin. Ja kaikki se on se, mitä sä tuot sinne mukaan, että kun eletään niin kuin, onko tämä nyt postmoderni maailma vai millä ikinä tätä nykyään niin kuin määritellään, niin kaikki on niin kuin viitteitä johonkin toiseen jo olemassa olevaan. Ja siis nuo meemit ja nämä, miten nuoret puhuu keskenään, missä ne niin kuin viittaa johonkin meemiin, niin kuin johonkin tiettyyn meemiin, ja sitten tämä meemi on niin kuin meemi siitä meemi, niin sama koskee niinku taidetta, että sitä kautta se kieli niinku rikastuu, että sä pystyt tuomaan enemmän siihen, että jos sä näet niinku yhtäläisyyksiä, koska niitä tarinoita, siis ihminen ei ole ihan hirveästi muuttunut, että olosuhteet on muuttunut, mutta niin kuin Paavo Haavikko sanoi, että ihmisen elämä on liian lyhyt, että ihmiskunta muuttuisi, että me jokainen aloitetaan aina alusta ja sen takia niinku vanhatkin tekstit ja vanhat, niin kuin meillähän on tuhansia vuosia vanhoja niin kuin tarinoita, mitä vieläkin kerrotaan, ja ne täsmää, koska siihen aikaan niin kuin psykologia oli, niin kuin, ne oli muita kielikuvia. Niitä kerrottiin toista kautta, kerrottiin jumalista tai muista tahansa, mistä tahansa, niin kuin, miten kuut liikkuu tai vedet tai mitä näin. Mutta sillä selitettiin, mitä meidän sisällä liikkuu, niin kuin mitä meidän päässä tapahtuu. Näin mä sen ajattelen. Ja siinä mielessä se koulutus antaa sulle niin kuin avaimia tuoda sinne jotain enemmän. Ja jos sä teet sitten niin kuin omin päin ilman sitä koulua, niin mä kehotan vaan niin kuin, onko hyvä ystäväni Andrei Kipahtilta, mä oon oppinut niin kuin, tai miten se niin kuin ajattelee, se on urheillut paljon niin kuin säkin, että toistot. Että niin kuin, kun mikään ei voita sitä työntekoa. Että jos sä vaan niin kuin jaksat tehdä, niin kuin, että kun on semmoinen niin kuin sanonta taiteessa, että on ne prosentit vähän heittää, mutta voi sanoa, että 20% on lahjakkuutta ja 80% on työtä. Niin sit se lahjakkuusprosentti voi vähän niin kuin olla isompi tai pienempi, mutta se duuni pitää tehdä. Että jos sä niin kuin nojaat siihen lahjakkuuteen ja jätät sen duunin tekemättä, niin sä pärjäät junnuissa, eiks niin? Kyllä, mutta sä et tee 25 vuotta siitä ammattiksi. Ei. Ja kun tämä elämä on niin kuin tosi mielenkiintoinen ja pitkä, niin yksi mikä kans on, että ei ole kiire. Sun ei tarvitse tehdä niitä kaikkea rooleja niin kuin heti koulun jälkeen tai koulussa tai kun sä oot niin kuin parikymppinen niin kuin haaliit, vaan niin kuin yksi kerralla niin kuin silleen, niin kuin, sit siitä muodostuu pikkuhiljaa. Siis se on kans, kun puhutaan niin kuin urasuunnitelmista. Niin. Mutta sana urahan tarkoittaa jotain, mikä on jäänyt taakse. Eiks kyllä, niin? Kyllä. Se on se, mikä tulee siitä, että kun hiihtää, niin jää ura. Jep. Niin miten sä voit niin kuin, tavallaan, okei, sä voit miettiä, että jos mä meen tosta noiden puiden välistä, niin siihen muodostuu ura. Mutta et se muodostuu aina niin kuin taaksepäin, että kaikki paras on aina edessäpäin. Hienosti kiteytetty. Oikeasti, todella hienosti. Hei. Aika kuluu, valitettavasti meidänkin aika kuluu tässä loppuun, mutta mulla on tähän loppuun vielä tämmönen Wetson nopea kysymysboksi, niin 6 nopeat kyssäriä tulee tähän. Niin. Kysytkö ne nopeasti siis? Mä koitan kysyä niin nopeasti, että tämä kuulostaa virolta. Okei. Kes on kovim star, kelle telefoninumber sun telefonissa? Eli siis
kenen julkiksen niin kuin numero kovin julkis on? Osaat, joo. Ei, kun mä kuuntelin. kuuntelit se aika. Joo. Tota... Vitsi, mä en... Se voi olla sun mielestä myöskin. Mun mielestä, ei siis... Ei mulla nyt hirveän niinku... Kovi nimi on kuitenkin. Kovi nimi on niinku, on niinku, on jääkiekkoilija ja on sitä sun tätä. On hyviä ihmisiä. Se on. Joo. Jos et olisi näyttelijä, mitä sä luulet, että sä tekisit? Se on, mun on tosi vaikea. Niin kokki, se tuli ilmi niin, tässä keskustelun yksi, lomassa. Niin, se voisi olla yksi, mutta sit mä voisin myös, niin kuin, toivottavasti mä olisin keksinyt jotain muuta. Sulle, niin, sulle mieleisin lempinimi, mitä jengi tykkää susta käyttää? No se on niin kuin jotain peksi tai jotain tämmöistä, mutta et Serava on kans ihan kova. Serava on kyllä aika leija. Joo. Mikä on sun lempijuoma? Kyllä se on kahvi, joo. Mä yritän sit päästä, niin kuin mä yritän vähentää, mutta kyllä se on. Kyllä mä vedän kahvia ihan mielellä. Mitä sulla on liikaa? Ajatuksia. Minkä neuvo antaisit 15-vuotiaalle Pekalle? Tämäkin menee ohi. Kiitos niin paljon, Pekka, sun vierailusta. Tämä oli iso kunnia ja ajastas. Kiitos, kun pyysit. Ja. Kiitos, Pekka, että olit Vetsoon vieraana. Tämä oli mulle iso kunnia, että sä käytit sun aikaa. Tämä oli hienoa. Ja tulit tänne ja tosi inspiroivia tarinoita ja sit mä opin tosi paljon sit sun duunista ja susta myös ihmisenä. Okei, hyvä. Oli hienoa olla. Kiitos. Seuraava Vetsoon jakso taas marraskuussa. Silloin vieraana tuore Stanley Cup-mestari Mikko Rantanen. Nähdään silloin. Silleen jos miettii lapsuuden unelmia, joo, liiga, done, NRI, done. Kappi, done. Sitten vielä Suomessa NHL-peli hallitsevana. Joo, siis kiitos aika, niin kuin, nyt on kyllä täytyy sanoa, että palasit aika loksahtanut kohdalle, että kävi tolleenkin vielä. Että meillähän piti olla, toi peli piti olla jo 2020 vai aivan. Piti olla, mutta sitten tuli koronat ja muut, niin se on siirtynyt sit siitä asti ja tota, nyt aika hauska just, että on nyt sitten kun voitettu. Niin, mut vaikka oltaisiin voitettu, niin ihan oikea juttu, silti olisi ollut tulla Suomeen tavallaan.